Tänään mennään konkreettisemmin nimenomaan siihen, että miltä asiantuntijan uskottavuus somessa näyttää, miten se siellä käyttäytyy. Ja tämän 1,5-tuntisen speksit olisi nyt tuossa. Toki tämä kaikki liittyy toisiinsa, mutta jaottelu on suurin piirtein näin. Mun nimeni on Heli Kamaja ja toimin siis viestinnän lehtorina Lab-ammattikorkeakoulussa. Pari 3 viimeistä vuotta olen perehtynyt henkilöbrändäykseen ammatillisessa mielessä aika paljonkin. Vetänyt siitä kursseja ja koulutuksia. Taustaltani mä olen journalisti ja jonkun verran ollut tekemisissä digitaalisen sisällöntuotannon kanssa tiedotusvälineissä täällä Päijät-Hämeen puolella. Ne, jotka oli 2 viikkoa sitten Outin koulutuksessa, muistaa varmaan äärimmäisen hyvin tämän. Tämä on nimittäin tismalleen sama dia, jonka Outikin näytti, ja minusta tässä oli niin hyvin kiteytetty nämä asiantuntijan verkkoläsnäolon asiat. Ja olennaista olisi nyt miettiä just se, että siellä ei olla vaan olemisen vuoksi, vaan tulisi mietittyä se, että mitä halutaan saavuttaa. Ja tämä on sitten tietysti hirveän tarkkaan kytköksissä siihen, että ketä siellä haluatte tavoittaa. Tämä ketä halutaan tavoittaa ja mikä on itselle luonteva kanava ei välttämättä aina ole ihan käsi kädessä. Ja sitten pitää niin kuin miettiä, että mikä on se tapa, pystyykö siellä kanavalla esiintymään sit suht luontevasti kuitenkin. Musta aika olennaista on myös se, että asiantuntijan verkkoläsnäolo on jollakin tapaa suunnitelmallista. Eli sopivat työkalut tarkoittaa siis tässä digitaalisia työkaluja ja sitten se aikataulutus. Miten paljon sinne ehtii, miten paljon siihen on syytä panostaa. Ja sisältöteemoja on hyvä hahmotella. Niihinkin mennään tänään, konkretisoidaan lisää. Ja sitten Outin viime kerralla esittävä vinkki siitä, että hankkii itselleen sparraajan, joka katsoo tarpeeksi ulkopuolisin silmin. Niin tämä on aivan älyttömän hyvä. Tämän saman, lähes saman asian on Piritta Seppälä, joka vetää tämmöistä viestintä Piritta nimellä muun muassa viestintäkoulutuksia, blogeja, asiantuntijatekstejä ja monia muita asioita, niin on tuonut esiin tällaisella 6 näkökulman slaidilla siitä, että mitä tämä tämmöinen työrooli somessa on. Tässä lähdetään samalla lailla siitä, että mitkä on ne tavoitteet. No, se voi olla myös hyöty. Mitkä on ne työsomen hyödyt? Mitkä ne on organisaatiolle, itselle? Kiteytyisikö sieltä yksi olennainen juttu? Kanavista, niin kuin jo sanoinkin, niin se mikä on itselle sopivinta, mitkä olisi ne aihepiirit, jos lähdetään tarkastelemaan kanavien kautta, mitkä sopii parhaiten mihinkin. Ja hän suosittelee sitä, että lähdetään liikkeelle kanava kerrallaan. Ehkä niin, että se, että mikä on se luontevin, miten paljon sen ylläpitoon niin kun menee aikaa, rupeeko sieltä syntyy vuorovaikutusta. Tässä työsomekuviossa olennaista on erottaa roolit. Työ- ja yksityisminä, onko niillä eroa, mikä niillä on ero? Kun ollaan työroolissa somessa, niin sitten musta lähdetään siitä, että sometus on sit osa sitä työarkea. Se mihin aikaan päivityksiä tekee, on eri asia, mutta
On hyvä ihan oikeasti miettiä, että tämä on asia, että kun sitä tehdään työroolissa, kun sitä tehdään vakavasti, niin siihen tarvitaan työaikaa. Sitä ei tehdä minkään sarjan mainostauolla illalla kotisohvalta. Tai okei, sitten ne tavat, kanavien erilaiset käyttötavat. Tämä on nyt just se, kanavalla käyttäydytään kanavan tavalla. Joissakin kanavilla käytetään kovasti kuvia. Toisaalla ollaan selkeästi asiantuntijoina, kolmas painottuu vapaa-aikaan. Näihinkin palataan. Haasteet, niiden hallinta. Some syttyy hirveän helposti, palaa hirveän helposti. No kyllä se sitten laantuukin. Verkkonäkyvyyden tulikoe nimittäin. Niin, kannattaa tehdä niin, että menette siitä omasta nettikuplastanne pois. Googlehan toimii niin, että sehän antaa suosituksia, se antaa asioita, hakutuloksia sen mukaan, mitä te olette ennen hakeneet, missä te olette käyneet. Ja tämä on ihan tehokas ja kätevä systeemi, mutta tämähän vahvistaa siis sitä internetkuplaa, jossa työ itse elätte. Mutta kokeilkaapa hei niin, että menettekin joko inkognito-välilehdelle tai sitten kokeilette tuommoista hauskaa, pientä, mukavaa DuckDuckGo-hakukonetta. Ja älkää ihan ensin googlettako itseänne, vaan lähdette hakemaan aihepiirejä, hakusanoja, teemoja, niitä ajatuksia, joilla joku teidän palvelua, yritystä, tuotetta etsii. Tällä tapaa te saatte niin kuin puhtaammat tulokset, yllättävämmät tulokset, hartopöngän vai onko se pönkän sosiaalisen median katsaus. Tosin keväältä, koska uudempaa ei ole tullut, niin siinä kysyttiin, että mihin sä käytät eri kanavia. Tämä katsaus oli kansainvälinen, suomalaisia vastaajia oli 1900 jotakin, että ei tämä ehkä ihan mikään mielettömän kattava ole, mutta musta tämä kertoo ihan olennaisia asioita, siis paljolti siitä, että Facebook on hei se henkilökohtainen kanava, sitä pidetään tai siinä halutaan pitää yhteyttä kavereihin ja perheisiin. Siellä ollaan pitkälti viihteen takia. Ehkä ammattimielessä on hyvä miettiä, siis tämä on siis nimenomaan kanavan käyttäjiä, jotka on siis sitä kohderyhmää, niin heiltä kysytty näitä asioita. Mutta ammattimielessä on ehkä hyvä huomata, että hei, 27% Facebookin käyttäjistä sanoo, että he seuraa siellä brändejä ja yrityksiä. Instagram painottuu pitkälti myös tähän samaan tämmöiseen elämän henkilökohtaiseen alueeseen, mutta on vielä enemmän sitten tämmöinen brändi. Se on monelle yritykselle oikeasti ihan olennainen myyntikanava. Ja sitten myös niin, että siellä jos missä halutaan olla viihteellisesti mukana. Tämä LinkedIn painottuu. Tämä on varmaan kaikkein selväpiirteisin näistä somekanavista. Siis se on ammatillinen verkosto ja sillä hyvä. Ja Twitter on uutiskanava, viihdekanava. Musta siinäkin toi brändien ja yritysten seuranta painottuu aika paljon. Ja niin kuin varmaan huomaatte, niin tässä on saanut valita siis useita vaihtoehtoja, koska prosenttimääräthän on ihan hurjia. Mutta musta tämä antaa niin kuin aika semmoista jännää kuvaa siitä, että millä eri tapaa nämä kanavat profiloituu. Ja tämä kannattaa pitää mielessä, kun lähtee niitä sisältöjä etsimään, miettimään. Viime kevään trendejä.
on se, että no, ihmisille on kasvanut kännykkä käteen kiinni. Kaikki videot optimoidaan nykyään mobiilille. Se tarkoittaa sitä, että niistä tehdään neliöitä ja että niiden kesto lyhenee koko ajan, aina vaan lisää. Siis jo 2 minuuttia on aivan älyttömän pitkästi. Instagram on yhä enemmän myös niin kuin nyt painottumassa siihen, että siellä on kuvan lisäksi paljonkin tekstiä, tarinoita, asioita. Kolmas olennainen trendi on vaikuttajayhteistyö, mainostaminen, siis vaikuttajat tässä kohtaa on bloggaajia, tubettajia, jotka hyvinkin räikeällä tuotesijoittelutavalla, tämä on vanha journalistin mielipide, niin tuovat esiin käyttökokemuksiaan. Se voi usealle yrittäjälle olla hyvinkin niin kuin kätevä ja edullinen tapa. Tämän vuoden sometrendejä on myös siis asiakaspalvelu somessa. Se on toi SomeAspa. Nämä oli Harto Pöngän olennaisimmat havainnot viime keväältä. Sen lisäksi muutamia tämmöisiä huomioita käyttäjätilastoista. Facebook oli kovasti menossa pois muodista tuossa 1-2 takaperi. Nyt on käynyt niin, että se lasku on tasaantunut. Ja kun nuoriso on Facebookista jo kadonnut, niin nyt ne rupeaa pikkuhiljaa katoamaan Instagramista myös. He on sitten niissä kanavissa, joita tässä ammattimielessä ei vielä käsitellä lainkaan. Varmaan tullaan he käsittelemään vuoden parin päästä. Eli ne on missä? TikTokissa, Snapchatissa, missä vielä? Eli tämmöistä tilannekuvaa mennään tällä hetkellä. Tästähän se oli kyse, eikö niin? Mennään ihminen edellä. Tsekkaan tässä välillä, että slaidit vaihtuu. Ja tämä tulee nyt tässä luennon aikana 3. kerran, mutta tämä on varmaan se kaikkein tärkein asia, mikä tässä ammattisomessa pitäisi muistaa. Eli kenet haluatte siellä tavoittaa, millä kanavilla he liikkuu, mitkä on ne aiheet, mille kanaville ne taas sopii ja mikä on luonteva kanava. Nämä on kysymyksiä. Ihan muutama semmoinen vastaus ja luonnehdinta sit siihen, että mitä milläkin kanavalla olisi hyvä käyttää. Lähdemme Facebookista liikkeelle. Facebook on se kaveri. Se on se perhe. Eikö niin? Siellä saa olla tai pitääkin olla tuttavallinen. Siellä on hyvä olla myös lyhyt. Siellä on hyvä olla ajankohtainen. Ja Facebook on nimenomaan se tule mukaan, tee mun kanssa jotain kivaa kanava. Ja tuossa kun ajankohtaisia esimerkkejä etsin, niin mä en yhtään tiedä, minkä kokoinen firma on Kokkolan autohuolto. Mä en tiedä, mitä ne tekee, mutta minä olen sitä mieltä, että jos Kokkolan autohuolto saa 529 reaktiota, 354 kommenttia, niin kyllä niitä on sitten ruvettu oikeasti katsomaan. Ja hei, tässä lähdetään kertomaan pientä tarinaa, eikö niin? Musta tämä tulee aika lähelle. Tämä on semmoinen lämmin ja tämä on ehkä just Facebookin tämmöisiä ominaisuuksia. Todella hyvin käyttävä ja semmoinen aidon oloinen, ehkä pikkusen kotikutoinen, mutta saisiko ollakin?